No niin, tervepä terve, meikäläisen nimi on Jonttu Loksi ja tervetuloa uuden videon pari. Tai videojen on. Meikäläinen lähtee töihin. Juu. Nyt no. Nyt on matkaa edessä. Mutta sellainen tämän viimeinen työpäivä. Tänään alkaa viikonloppu. Mulla on tosiaan 4 työpäivää. Maanantaista torstai. Ja perjantaina on aina vapaa. Juu. Kyllä. Tein eilen perivideo tai välivideoita 3-4 missä tein sellaisen yhden jutun, mistä ne varmasti haluatte kuulla uudesta muodosteesta, pelikanavan uudesta muodosteesta. Tein siinä aiheesta video. Sen tulee huomenna, koska miksei ne kuulette sitten syyn, miksen tulee vasta huomenna. Näin ne video tänään jatkuu, pelivideoiden kuvaukset ja striimi tulee tänään. Ja joku pakottaa lukemaan chattia, vaikka en halua lukea chattia. Mua ei voi pakottaa, jos toinen ei halua, niin silloin ei sitten toinen lue chattia. Ei toista voi pakottaa. Nui vaan sen viestin vaan, et luet chatti. Ilmeisesti nää Jonnet ei oo kattonut sitä pelivideota, mitä löytyy pelikanavalla. Niin sellainen, että miksi en lue enää chattia. Joo. Kyllä. Ei ole tosiaan mikä pakko lukea chattiin, jos ei halua. Ja minä en halua lukea chattiin. Mä olen jo aika monta kertaa joutunut sanomaan, kun Jonne laittaa jo turhan chatti, niin mä olen joutunut sanomaan, että en lue chattia edelleenkään. Koittakaa jo tajuta. Jotain tollas mä olen joutunut sanomaan, kun mä en saa sitä chattia suljettu millään. En sitten millään. En edes YouTube-asetuksista kasa suljettua kokonaan näitä chatin. En edes Breakerin striimi-asetuksista. Siellä oma uudena ona kommenttiluku puheeksi, ääneksi tai jotain.
jo IRS toimi. En ole kovin tällä viikolla käynyt paikan suikkuussa. Mitäs taas olta sen käynyt? Et, joo. Kyllä. Asun maalla. Alone. Ja juu. Ja tavallinen henkilö on niin kohta muuten saa siirtyä pipoon. Mulla on jo hyvä pipo mielessä. Mä oon taas Emil Stöö-pipo käyttöön. Ja joo. Joo. Kyllä.
Joo, sieltä tulee joku takaa. No. No joo. Joo, taksin tulee vastaan. Koira päästä karkuun. Ihnasta siis. Mutta se ei lähde minnekään. Se sai onneskin. Mut joo. Taas joku morjesta meni. Mopo aukeni jonne. No joo. En mä tunkenut tota ollenkaan. Ei näyttänyt minkälaisia tutulta. Joo. Tässä on 14 minuuttia, kun menee kuvattu jo. Uff. No. No jaa. Joo. Mut joo, nää video taitaa olla nyt tässä. Se on moro.